Tää on Genesaretin järven tätä Tiberiaksen puolelta, kun tää kiertää nyt niinku ympäri tätä Genesaretin järveä, niin tämähän on toi syyrialaisafrikkalainen hautavajoama, joka on syntynyt Lootin ja Abrahamin aikaan, kun sanotaan, että satoi taivaasta tulta ja tulikiveä ja maan muoto muuttui. Niin moni ei tiedäkään sitä, että se on täältä nykyisestä Syyrian alueelta asti ja sitten Hulejärveltä. Ja tämä Genesaretin järvi ja Kuollutmeri on syvin kohta ja siitä sitten aina Afrikkaan asti, niin tämä maan muoto muuttunut näin syväksi ja tämä on niinku semmoista seutua. Tässä, jos nyt kameralla olisi katsonut tästä oikealle puolelle, niin siinä on Magdala ja sanotaan Maria Magdalena. Puhutaan kirjoituksissa, mutta oikeimmin olisi sanottu Magdalan Maria Magdalasta, mikä on nykyinen Migdal, semmoinen paikka. Ja tästä nyt tuolla näkyy tuo vuori, en muista nyt sen nimeä, mutta siinä on kuitenkin kyyhkys sola. Ja sieltä solasta tulee ne kovat myrskyt tänne Genesaretin järvelle. Tässä on tienhaara muuten, meniköhän se jo, menee tuonne Tel Aviv, semmoiseen paikkaan, kaupunkiin, kääntyy tästä näin. Ja tässä oikealla puolella on sitten Genesaretin järvi.